Ensimmäinen maaliskuuta. Paastokalenterin teksti. Päästä meidät pahasta. Päivän psalmi. Puolipäivän rukouksessa on psalmista 121. Minä kohotan katseeni vuoria kohti, mistä saisin avun. Minä saan avun Herralta, häneltä, joka on luonut taivaan ja maan. Herra ei anna sinun jalkasi horjua, väsymättä hän varjelee. Ei hän väsy, ei hän nuku, hän on Israelin turva. Hän on suojaava varjo, hän on vartiasi. Hän ei väisty viereltäsi, päivällä ei auringon vahingoita sinua, eikä kuun valo yöllä. Herra varjelee sinut kaikelta pahalta, hän suojelee sinun elämäsi. Herra varjelee kaikki sinun askeleesi, sinun lähtösi ja tulosi nyt ja aina. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Pyhäpäivän rukouks. Rukoilkaamme. Rakas Jumala, me toivomme, että elämämme olisi mahdollisimman helppoa. Emme haluaisi kokea kipua ja kärsimystä. Auta meitä ymmärtämään, että vaikeilla ja ikävilläkin asioilla voi olla oma tehtävänsä. Kiitos, että vapahtajamme Jeesus pysyi uskonnolla tehtävässään, vaikka se merkitsi hänelle kärsimykseen suostumista. Ohjaa meitä kulkemaan sitä tietä, jonka olet meille antanut. Vaikka se välillä tuntuisikin raskalta ja vaikealta, auta meitä tukemaan toisiamme, niin että voisimme toimia yhdessä sinun valtakuntasi hyväksi, kaikkien parhaaksi. Kuule meitä rakkautesi tähden. Aamen.